Seppo Tammelehto, nyt on 16.6.2010 ja sinulta on tänä päivänä ilmestynyt uusin pitkäsoittosi Tuuleen kuiskattuja tarinoita. Näinhän se on. Kertoisitko, mistä tämä levy ja minkä tarinan ja mitä tarinoita tämä levy kertoo meille kuulijoille? Tuossa just muistelin sitä, että kun sävellystyö on aloittanut siihen, niin se on ollut 2008 vuoden marraskuuta, jolloin on ollut varmaan aika pimeätä verrattuna tähän 16.6. kun tässä istutaan. Ja sitten kun se alkoi muotoutua se idea, että minkälainen levy sitä ylipäätään tulee ja minkälaisia lauluja aletaan tekemään, sitä mitä alkoi tekemään, niin huomasin, kun oli muutama valmis, että tekstimaailmahan tuntuu olevan hyvinkin samantyyppistä niin kuin kauttaaltaan. Ja siitähän se lähti sitten muotoutumaan ja näin tietysti jälkeenpäin kun pohtii sitä, niin siellä on laitettu hyvin pitkälle tämmöistä suomalaisen miehen, varttuneemman miehen sielun elämää. Se on nyt sellainen levy siitä. Ja yhdessä laulussa lauletaan muun muassa näitä, kun on rikas vaimo, auto ja mökki saaressa, niin mitäs muuta mies tarvitsee? Kuinka sun vaimosi on rikas ja löytyykö auto ja mökki saaresta? Joo, ensinnäkin täytyy lähteä siitä, että vaimoni ei ole rikas ja ei ole mökkiä, ei ole saaressa eikä sitä ole ylipäätään meillä, mutta auto kyllä mulla olisi. Mutta sehän on ihan semmoinen tarina silloin, että jos noin hyvin on miehellä asiat loppujen lopuksi, niin ei ole mitään hätää, mutta se mies vaan touhuaa siinä kaikkea eikä tajua sitä, että näin hyvin asiat on. Siinä on se laulun sano. Aivan näin laulussa, mutta sinut tunnetaan siitä ja tiedetään, että sä et hyvin paljon haahuile, etkä ole tämmöinen haahuilija persona ollenkaan. Okei. Mutta levy on beatpoppia. Selventäisitkö vähän, mitä beatpoppi on? No se on mun kategoriassa, niin se on sitä, että siellä kuuluu tämmöinen 60-luvun vaikutteet, jossa on tämmöinen niin sanottu beat-musiikki. Ja sitten tämä pop-musiikki on taas semmoista 60-luvun poppia, että ne on siinä yhdistynyt. Ja siellä on vähän tämmöistä ehkä Liverpool-soundia, sellaista mitä teki Beatlesit. Ja sitten taas melodiat on semmoisia hieman popahtavampia poppia, että se yhdistyy semmoinen pari asiaa niin kuin siinä tyylisuunnassa. Ja olet Beatles-fani ja Beatles-musiikin asiantuntija, sen no, tiedetään. Asiantuntija nyt en niinkään paljon, mutta on toki niin kuin tullut seurattua ja hyvin, hyvin kiinteesti. Ja Beatles on kyllä aika kova juttu, niin kuin tuossa nuoruudessa ollut ja edelleenkin. Oliko kova juttu esiintyä 2 vuotta sitten tällä aidolla Beatles-klubilla, kaveriklubilla? Sinällähän se ei, sinällään niin kuin mitään keikkarutiineja muuttanut, mutta kyllä sinne tietysti sen lavalle nousi, niin tuli semmoinen fiilis, että kun musiikkiuransa aloittanut jostakin Ähtärin Vääräkoskelta, niin kyllä sitten Liverpoolin kaveriklubille aika pitkä matka on. Aivan. No nyt me ollaan tavallaan sun kotiklubilla täällä Kangasalla hotelli Kurun kesäkauden avajaisissa. Joo. Nähdäänkö sinut tänä kesänä täällä muulloinkin kuin nyt tänä iltana? Joo, meillä on nyt siis tässä just alkaa ystäväni Freemanin kanssa, menneisyyden vankimiehen kanssa perinteinen kesäkeikan avaus, joka on täällä ollut, kun muistelin niin tuossa äsken, että olisiko peräti 4 vuonna joutu aikaisemmin. Ja sitten mä käyn täällä aina kesällä, täällä on joka keskiviikko ohjelma ilta, ja mä oon täällä sekä yksin soolona että myöskin tämmöisen Beatline-bändin kanssa juhannuksen jälkeen. Että kyllä täällä lyhyt on niin sanotusti tämä heikka matka. Kuullaanko tänä iltana sinun uusia kappaleita ja myös aiempaa tuotantoa? No aiempaa tuotantoa toki ja mä verran noita omia tuttuja. Että mä luulen, että me tuossa Freemanin kanssa kyllä vähän katsottiin tämmöistä uutta biisiä, kun Rautalanka tuli ja Rautavaara meni. Mä luulen, että me se kyllä tässä illan puhutaan esittää. Kiitoksia ja hyvää kesää. Kiitos.